Namaste, kaikki joogit, kaikki alla, kaikki joogamieliset ja aloittelijat ja kokeneet joogit sun muut. Mun nimi on Diana ja mä oon täällä YouTubessa tuomassa, jakamassa teille ihanaa joogan ilosanomaa. On tosi kiitollinen, että sä oot päätynyt tänään tähän videoon hoitamaan itseäsi ja toivottavasti oot myös itse ylpeä itsestäsi, että sä otit se askeleen, lähde parantamaan sun hyvinvointia, kehoa sekä mieltä. Ja jos et ole vielä meidän joogayhteisössä, niin tuolta voi painaa sitä tilakanavaa nappulaa ja liittyä mukaan tähän yhteisöön, missä on aina tasaisin aikavälein joka viikko uusia videoita ja erinomainen yhteisö, siis joka kannustaa. Mutta pidemmittä puhetta tähän tuntiin, eli meillä on luvassa semmoinen oikein perinteinen terve selkäharjoitus. Tässä tuut huomaamaan vanhoja tuttuja asentoja paljon, mutta mä oon halunnut kasata tähän harjoitukseen kaikki ne erittäin tehokkaat, ihanaa selkää hoitavat asanat. Mun mielestä tää on niin erinomainen setti siihen, että jos selkää jomottaa ja sä haluat lähteä aika hellästi liikkeellä ja hoitamaan ja avaamaan ja notkistamaan, vahvistamaan sitä sun selkää. Mä oon halunnut tekemään sarjaa, joka sitten tarjoaa sellaiset takuvarmat, ihanat asennot, jolla voit lempeästi, turvallisesti, oma itsesi kuunnelleen totta kai, lähteä hoitamaan sitä sun selkää. Selän terveys on mulle ollut aina tämmöinen sydämenläheinen asia, koska mä huomaan, että ainakin puolet ihmistä, ketä päätyy tänne joogastudioon, niin ovat tullut joogamaailmaan juuri selkäkipujen takia. Selkäkivut on yleisin syy sairauspoissaoloihin ja mä panostan tosi paljon selkäteemaisiin tunteihin. Täällä studiolla mulla on terve selkä workshoppeja, mulla on täällä kanavalla paljon selkävideoita ja sitten mä oon ihan tehnyt semmoisen kaiken kattavan verkkokurssi, myös tämmöinen terve selkä verkkokurssi, joka sit sisältää 10 eri mittaista eri selän kohtiin kohdistuvia harjoituksia ja se on saanut kamalasti hyvää palautetta ihmisiltä, ketä on ollut ihan selkäkipujen kanssa tuskissaan sängyssä, niin on tullut sanomaan jopa tänne studiolle asti, että vitsit, se selkä oli se, joka sai taas takaisin tuohon niin kuin joogamatolle ja takaisin elämään sille, että ei ole aina kasva kire kivusta. Mutta tosissaan linkki siihen löytyy tuolta jostain, laitetaan ehkä tuohon noin ja sitten jos haluaa käydä kurkkaa, mitä se pitää sisällään, käy ihmeessä kurkkaa. Mutta muuten me lähdetään tähän tuntiin. Tosissaan, jos sulla on selkä nyt tosi kipeänä, niin muistathan varmistaa lääkäriltä, että sä saat harjoitella todella paljon selkäkipuja. Voi olla myöskin tunneperäisiä, eli stressiin liittyviä. Voi sanoa, että useasti ihmiset menee lääkärille selkäkipujen takia ja sieltä tulee, ei sulla ole mitään vikana. Silloin se on semmoista tunne stressiperäistä selkäkipua. Eli joogahan on täydellinen apu stressin poistoon. Niin katsotaan, toivotaan, että tämä harjoitus tepsii sulle täydellisesti. Mutta aloitellaan tämä joogamatka. Me käydään selinmakulle. Ja saat tuoda sieltä polvekoukkuun ja mun selkätuntien lempparialoitusasento on tämmöinen jalat maton leveydelle ja polvet yhteen, eli lonkkien sisäänpäin kierto, selkä ihan rennoksi. Helposti tässä käy silleen, että lähtee jännittämään, yrittää painaa alaselkää lattiaa tai notkistaa selkää. Mutta antakaa selä olla ihan rennosti. Silloin kun selkä on rennosti, niin pari sormea pitäisi mahtua tuohon selän alle. Voit kädet sitten hetkeksi laskea tänne kylkiluitteen alapuolelle. Useasti selän kivun takana on just se tunnepitoinen jännitys. Ja tunnepitoisen jännityksen huomaa siitä, että kun tuntuu, että on jopa vähän vaikeaa hengittää, että se pallea meidän hengityslihas on semmoisessa kroonisessa stressissä. Jotenka nyt kun sun kädet on siinä vatsalla, niin koita saada se hengitys sinne vatsaan asti. Tunne, kuinka sun vatsa ja kyljet laajenee sisähengityksellä, kuinka sitten kyljet ja vatsa laskee kohti selkää ulos hengityksellä. Eli semmoinen on pallea hengitys. Pallea hengitys hoitaa ihanasti meidän selkää, meidän ruoansulatuselimistöä, hermostoa niin kuin ihan tärkeimpänä.
Ja kun hermosto voi hyvin, sitten myös meidän stressitasot on alhaalla, niin mä toivon, että nyt sä lähdet ottamaan semmosia 8 sekunnin mittaisia hengityksiä. Se on semmoinen hyvä numero, millä saadaan sitten aktivoitua meidän parasympaattinen hermosto, meidän palautumisjärjestö, STELMA. Hyvä. Eli sisähengitys. Lasket 4. Ja ulos hengityksellä lasket 4. Jatkat näin. Sisähengitys. Ja ulos hengitys. Vielä pari. Otetaan vielä pari syvää hengitystä. Sisähengitys, lasket 4. Nenän kautta ulos, lasket 4. Ja vielä 1. Hyvä. Tuo sitten polvia erilleen. Lähde tuomaan käsiä sieltä pään yläpuolelle. Tuo kädet sivuun kautta. Ja sieltä ylös. Ja vielä ylös. Sivuun kautta. Ja sitten aina iso hali. Nappaa kiinni olkapäistä melkein lapaluista asti. Muista, kumpi käsi on päällimmäisenä. Avaa sisähengityksellä kädet ja sitten toinen käsi päällimmäisenä ulos. Oikein kävele sormia lähemmäs. Hyvä. Vapauta kädet ja tuo kädet vartalon viereen. Voi kävellä jalkoja vähän sen lähemmäs. Tuo sieltä oikealta pois. Hengityksellä suorista jalka ja vähän sen liikuttele nilkkaa, herättele hermostoa. Hermosto koti on siellä meidän selässä, sanotaan, että tosissaan se suojelee siellä vahvasti meidän hermostoa, se meidän selkä, elämän kulmakivi, niin pidä hyvää huolta selästä. Ja hermosto voi hyvin, me voidaan hyvin. Tuo nilkka koukkuun, laske sieltä oikea nilkka vasemmalle reidelle. Voit jäädä totta kai tähän, tai sitten jos haluat oikea käsi sieltä jalkojen välistä, risti sormet takareiden päältä. Halas sieltä vasenta polvea rintaa. Voit jäädä taas tähän, eli mä aina annan optioita sieltä tavallaan helpommasta vaikeampaa, jos sä haluat ulos hengityksen suorista vasen jalka. Koukista, tai suorista nilkka ja sitten suorista vasen polvi. Koukista vasen nilkka ja suorista vasen jalka. Suorista nilkka. Ja suorista. Oikein hyvä. Laske sieltä vasen jalkapohja alas lattiaan. Vapauta oikea jalkapohja alas lattiaan ja vaihdetaan puolta. Tuo sitten vasen polvi rintaan ulos hengityksellä suorista vasen jalka. Ja taas voit lähteä vähän sen liikuttelemaan nilkkaa. Tai ihan vaan koukistelet ja suoristelet nilkkaa, mikä tuntuu hyvältä. Musta on ihana hoitaa niveliä näin, niin kuin liikutellaan niveliä aina. Vaan kun semmoinen heiluva heinäseivä saada ruokakaupassakin, kun koko ajan pitää liikutella niveliä. Hyvä, tuo nilkka koukkuu. Laske vasen nilkka oikealle reidelle ja vähän se painat sieltä vasenta polvea pois. Jää tähän, jos haluat, tai sitten tuo vasen käsi jalkojen välistä. Risti sormet takareiden päältä ja ala sitä oikeata polvea rintaa.
Sulla on taas optio joko jäädä tähän nautiskelemaan tai sitten ulos hengityksellä suorista oikea jalka, suorista nilkka ja sitten koukista polvi. Koukista nilkka ja ulos hengityksellä suorista oikea jalka. Nilkka suoraksi ja polvi koukkuu vielä kerran. Jalka lähtee ylös, nilkka suoristuu. Koukista polvi ja laske sieltä oikea jalkapohja lattiaan, vasen jalkapohja lattiaan. Avaa käsiä hetkeksi sivulle ja lähde keinottelemaan vähän polvia puolelta toiselle. Tää ihanasti vapauttaa ja hoitaa meidän alaselkää. Hyvä. Ja sitten päästään täältä tulemaan ylös konttausasentoon. Eli sä voit ihan vaikka pyöräyttää sieltä jalat taakse ja siirtyä konttausasentoon valitsemallasi tavalla. Haetaan sieltä ranteet hartioitte alapuolelle. Katsotte, polvet on lantion leveydellä. Hyvä. Ja ota sisähengityksen varpaat alle ja lähde tuomaan rintakehää eteenpäin. Ulos hengityksellä paina jalkapöydät lattiaan ja pyöristä selkä. Hae katse napaa. Sisään hengityksellä varpaat alle, nilkka koukkuu, katse nousee, istuluut nousee. Ulos hengityksellä jalkapöydät lattiaa, pyöristä selkä, tuo katse napaa ja paina kämmenet tiukasti lattiaa. Sisään hengityksellä nosta katse. Ja ulos hengityksellä pyöristä selkä. Hyvä. Sitten istu hetkeksi sinne kantapäille. Ota syvää sisähengitys. Nosta kädet ylös kohti kattoa. Ja ulos hengityksen laske kädet selän taakse. Risti sormet selkää ja avaa rintakehä. Hyvä. Tuo kädet eteen ja lattia. Avaat sieltä sormia oikein kunnolla. Yksi ihana asento, joka hoitaa selkää, on totta kai meidän alaspäin katsova koira. Se venyttää selkää, se vahvistaa selkää, joten haetaan sieltä taas varpaat alle. Vedä alavatsa sisään, vedä vähän yläselkää ylöspäin. Nosta polvet ja ala painamaan sieltä lantiota selkää taaksepäin. Polje eka vähän vuorotellen kantapäitä ylös alas. Huomaa tuntemukset kehossa. Selkä pitkänä, vahvana. Ja sitten tuo sieltä molempia kantapäitä niin paljon alas kuin pystyt. Jos on takareidet kireet, niin polvet ehdottomasti koukkuu. Ja silloinhan jää meidän myöskin kantapäät ylös lattiasta, hyvä. Eli testaile, mikä tuntuu hyvältä. Ja sitten hetkeksi polvet alas lattiaan, jalkapöydät lattiaan ja astu käsiä vaan täältä kohti maton etukulmia. Laske rintakehä, laske otsa alas, hengitä syvää. Käännä häntäluuta vähän taaksepäin, ei tarvitse notkistaa niin paljon selkää. Paina kädet lattiaan, pyöräytät sieltä itses alas vatsalle. Ja tuo kädet tänne kylkien viereen, otetaan ihan koobra. Eli painat jalkapöydät lattiaan, hae kyynärpäitä lähemmäs kylkiä, ota sisähengitys ja nosta rintakehä, vedä häntäluuta taaksepäin, ulos hengityksellä alas. Ja taas sisähengityksen nosta ja ulos ja laske. Vielä kerran sisähengitys, pyöräytä hartiat taakse ja ulos ja alas. Nyt tuu sieltä lapsen asentoon.
lantio taakse, otsa alas, jos haluat tuo kädet vartalon viereen. Tai kädet otsaalle. Hengitä rauhallisesti. Kädet sinne hartioiden viereen, nosta päätä. Ja nyt tuo sieltä varpaat alle, otetaan eteenpäin taivutus. Eli jalat jää lantion levedelle, liuta kädet säärille. Vedä napaa kiinni selkään ja ulos hengityksen. Lähde laskemaan päätäsi alas. Voit laskea kädet alas tai napata kiinni kyynärpäistä. Ja roikutat itseäsi tässä ihan rauhallisesti. Anna selän venyä. Mikä ikinä käsiasento tuntuu hyvältä, käytät sitä. Tätä mä teen päivässä jo 5 kertaa varmaan. Hienosti. Nosta kasvoja ja sitten tuo jalkoja maton levedellä. Täältä tuut alas kyykkyyn. Ja jos sulla ei kyykys mene kantapäät lattia, niin se ei haittaa. Se voi kertoa vaan siitä, että nilkat on vähän kireenä. Voit myös napata jotain sinne kantapäitten alle hetkeksi, jos sä haluat. Mutta muuten tuut alas kyykkyyn. Kyykky on aina helpompi, mitä leveämmällä jalat on. Eli jos jalat on hirmuisen lähellä, on tosi vaikea saada kantapäitä alas. Jos jalat on vähän leveämmällä, niin se on helpompaa. Jos mahdollista tuo kädet hetkeksi sydämelle, jos haluat, sä voit jopa keinotella. Tää on ihan ehdoton tämmönen selkää varantava liike. Ihana, ihana kyykky. Ja pienen pieni selänkierto tähän, eli laske vasen käsi. Lähde tuomaan oikeata kättä vähän sen taakse. Pala takaisin keskelle, laske oikea käsi ja vie sitten vasenta kättä taakse. Pala takaisin keskelle, tee vielä toisen kerran. Ota oikea käsi taakse. Keskelle ja vasen. Ja takaisin keskelle. Hyvä. Nosta vähän se lantiota ja pala takaisin alas. Käydään vielä selin makulle ja tehdään viimeinen asento tähän harjoitukseen. Eli kaikista se ehkä tärkeä ja ihani, niin selänkierto. Haet polvia rintaan. Laske kädet sivulle. Hengitä syvää sisään. Ja ulos hengityksen lähde tuomaan jalkoja rauhallisesti alas oikealle. Jos haluat, nappaat sieltä tyynyä tai vilttiä polvien väliin tai polvia alle. Jos haluat, voit laskea oikean käden vasemmalle polvelle. Mä tykkään kääntää päätä aina vähän se vasemmalle. Sulje silmät ja taas, jos susta tuntuu, että se on kova stressi, niin laske vaikka se oikea käsi sinne pallean päälle taas. Ota yhteys siihen parantavaan pallean hengitykseen. Tunne, kuinka sisähengityksellä vatsa nousee. Ja ulos hengityksellä vatsa laskee. Muutama syvä hengitys vielä tässä. Kiva. Ja sitten lähdet tulemaan takaisin keskelle. Jos sä haluat, sä voit hetkeksi laskea jalkoja ja vähän sen keinotella polvia, jos tuntuu, että selkä kaipaa pientä paussia. Muuten kun oot valmis, niin sieltä samalla tavalla jalat lähtee alas vasemmalle. Voit laskea halutessasi käden sinne oikealle reidelle, vasen käsi oikealle reidelle tai sitten se vasen käsi siihen vatsalle. Mä aina suosittelen, että tässä se
niin kuin oikea käsi tässä tapauksessa, että se pysyy siellä lattialla. Koetaan saada mahdollisimman paljon sitä yläselkää, esimerkiksi lapaluita, olkapäätä alas lattiaan. Et siinä tapauksessa just on kiva, että käyttää vaikka jotain tukikeinoa siellä. Ja jaloilla voit tehdä ihan mitä sä itse tykkäät itse asiassa. Tässä on niin monta erilaista vaihtoehtoa. Kunhan sua ei satu mihinkään. Ja sitten taas rauhallisesti palaat sieltä takaisin ylös. Hyvä. Ja kun sä tuut tällä kertaa keskelle, niin nosta vielä molemmat jalat ylös. Vähän liikuttelet jalkoja. Ihana liike myös selälle ja hermostolle ja lymfakierrolle, lymfanestekierrolle. Sitten voit laskea jalat alas ja otetaan ihan semmoinen lyhyt shavasana. Kun puhutaan perinteisestä joogasta, niin mikä on perinteisempää kuin se tärkeä loppurentoutus, se kaikista vaikein asento. Ja jos sä tykkäät, voit taas ottaa yhteyttä siihen vatsaa pallea. Tai jos haluat jätä kädet vartalon viereen ja kämmenet ylöspäin. Sulje hetkeksi silmät. Muutama syvä hengitys nenän kautta sisään. Suun kautta puhallus ulos. Jos alaselkä on kipeänä, niin jätä ehdottomasti polvia koukkuun. Voit pitää ihan polvet erillään tai laskea polvet taas yhteen. Eli mikä tuntuu sitten hyvältä. On hetki tässä, on läsnä omassa kehossa, tuntemuksissa, tunteissasi. Kuuntele itseäsi. Pysähdy. Tuodaan sitten kädet vartalon viereen, jos ne oli siellä sivulla. Liikuttele vähän sorvia, varpaita. Tuo jalat yhteen ja kurota kädepää yläpuolelle. Hengitä syvää tai haukottele. Ja sitten sieltä joko kyljä kautta tai ihan vaan pyöräyttämällä tuut ylös istumaan. Kädet yhteen sydämelle. Kiitos teille. Namaste. Ihana. Toivottavasti teillä on hyvä olo. Siis, tuntuipa hyvältä. Siis tosissaan, en muista mainitsinko vai ei, koska mä oon täydellisessä tsentilassa. Mutta olin tuossa muutaman päivän sellaisessa pienessä flunssassa. Se yritti tulla, mutta pystyin estämään sen kaiken näköisillä rohdoksilla. Mutta
tosissaan se 3 päivää, kun makoili sängissä ja yritti näpytellä konetta epätoivoisesti, niin se jätti kyllä semmoisen huono fiilikseen selkään ja mulla oli niin ikävä mun joogaharjoitukseen. Ja tiedätkö, tänään kun mä pääsin hyppäämään tänne matolle, mä olin ihan silleen, että wow, näinkö hyvältä mun kuuluu tosissaan tuntua. Se on luksusta, silkkää keho- ja mielen juhlaa tämä joogaus, niin mä toivon, että sullakin on hyvä olo. Jos sulla on hyvä olo, niin kommentoihan tuonne alas, kuinka hyvä olo sulla just on. Ja kiitos, kun olit mun joogamatkassa. Niin jos kiinnostaa, käypäs kurkkaa se Terve Selkä-kurssi. Se on siis todella mahtava. Mä oon sinne jakanut paljon semmoista, mitä ei täältäkään löydy, tällaisia mun salaisia ihania joogisia aseita tuohon selän terveydestä huolehtimiseen. Mutta toivon sulle mitä ihaninta päivän jatkoa, illan jatkoa. Kiitos, kun olit mun joogamatkassa. Näemme taas. Moikka!